Niin paljon. Jos mä vaikka... Mä koko viikon on miettinyt, että mistä sä otat niin kauan. Rakas, mä tulin jo kotiin. Sängyllä on. Noin. Oho, katos. Sähän ootkin näköjään jo odotellut. Mä pääsin lähtemään kotimatkalle pikkasen aikaisemmin kuin piti. Kiva. Mikä täällä haisee? Ei mikään. No haiseehan. Oot sä pierassu? En. Olethan. En todellakaan ole. No haista sä nyt itekin. Jaahas. Sinäkö se pierasit? En pierassu. Mä oon salarakas ja mikään piereskeli. Ja siis törkeitä syytöksiä. Kannattais vähän miettiä, että mitä sitä möläyttelee. Kuules kaveri. Kyllä mä luotan vaimoon ja jos hän sanoo, että hän ei pierassut, niin silloin se olit sinä. Haista nyt hirveä kärry. En todellakaan ole pierassu. Mä voin vannoa. Käsi teidän vihki Raamatulla. Aha. No sinäkö se sitten olitkin? Valehtelet sä mulle? En valehtele. Kiitos vaan luottamuksesta. No anteeksi mä nyt sillä. Jos ei ollut kumpikaan teistä, niin kuka se sitten oli? Nonni! Löytyyhän se syyllinen täältä. Oikein varsinainen pierupetteri. Sinäkö pierasit? No en pierassu. Hei, jos ei ollut Riitta, eikä se ollut... Jarmo. Hauska tavata. Pää kiinni ja ylös sieltä. Silloin se olit sinä. Sitä paitsi sullahan on mun kalsarit jalassa. No ei todellakaan ole. Tunnustat kuitenkin sen pierun. No en tunnusta, kun en tehnyt sitä. No kyllä se varmaan olisi kaikille meistä helpompaa, jos tunnustaisit. Ei tarvi koko iltaa tässä Ja kuka on juonut mun kupista? Siinähän on huulipunan jälkiä. Miten sun mukissa on huulipunaa? Onko sulla joku toinen? Se voi ihan hyvin olla sun omaa huulipunaa. Tiedät hyvin, että mä käytä huulipunaa. Sulla on siis joku toinen. Sika, roisto. Hei, nyt ei mihinkään. Halo? Joo, nyt on pikkasen paha paikka tässä, että... Joo, palataan myöhemmin. Kiitos. Hyvä, kiva, kuulemiin. Kuka se oli? Puhelinmyyjä. Meillä on jo puhelin. Se oli se huulipunanainen. Mikä huulipunanainen? Tunnusta pois. Luuliko se akka, että mä olis kotona? Usko nyt, se oli puhelinmyyjä, joka halusi myydä lehtiä. Lehtiä? Mitä lehtiä? Pornolehtiäkö? Perverssi. Hyi hemmet. Se halus vielä mun kalsarit itelleen. Jätä se. Niin jätänkin. Lähden menemään. Hei, tässä on nyt tapahtunut väärinkäsitys. Mä voin kyllä selittää. Toi on niin läpinäkyvää. Kaikki nämä vuodet mä oon kattanut sun touhujas. Hei, tää ei oo nyt sitä, miltä tää näyttää, rakas. Lähde menee. Nyt ei tyydy ainakin ottaa mukaan. Tää on mun ja... Bampsu. Tää on mun unilelu. Sitä paitsi, se oli minä, joka pierasin. No niin. Jatketaan. No niin, terve, mä oon Pekka. Jarmo. Mä menen tänne, niin koputa sit, kun oot valmis. Huikki.